Tervehdys ja hyvää tätä vuotta. Vuosi vaihtuu ja moni teki taas kerran uuden vuoden lupauksia, jossa pyritään pois sieltä omalta hyvinvointialueelta. Mutta vaikeaa se on, kun pitkää viikonloppua pukkaa taas. Kuka vielä muistaa, milloin loppiainen oli aina lauantaina, no se palasi tammikuun 6. päivään 1992, mutta Jonnet ei ehkä muista, että paluu viivästyi 5 vuodella, kun tasavallan presidentti Mauno Koivisto vahvistaessaan lain yllättäen lykkäsi sen voimaan tuloa 5 vuodella, eli tuon vuoden 1992 alkuun. Yhdysvaltain kongressin puhemiessekoilua katsellessa tulee mieleen, että onpa se vaan hyvä, ettei Suomen eduskunnassa tämmöisiä näytelmiä näytellä, niin paitsi että vuonna 2010 puhemies Sauli Niinistö sai eduskunnan puhemiesvaalissa 89 ääntä, siis jäi alle puoleen kansanedustajista, ja Suomen eduskunnan pelasti oikeastaan se, että laissa oli onneksi pykälä, että pitää saada puolet hyväksytyistä äänistä eikä puolet kansanedustajista taakse. No, nykyisin kyseinen herra nauttii suurta kansansuosiota tasavallan presidenttinä, ja mikä siinä, kansansuosiota mitataan jo seuraavillekin ehdokkaille, ja ulkoministeri Pekka Haavisto näytti tuoreimmassa mittauksessa keulivan kärkeen. Moni on kysynyt, että miksi näitä mittauksia tehdään jo, vaikka yhtään ehdokasta ei ole vielä ilmaantunut. Tietohan on sinällään väärä, koska Paavo Väyrynen tietysti ilmoittautui jo 3. toukokuuta 2019. Tuoreita puoluekannatusgalluppeja on tulkittu niin, että Ville Rydmanin loikka kokoomuksesta perussuomalaisiin olisi jotenkin nostanut perussuomalaisten kannatusta. No, se tuskin ehti siihen kovin paljon vaikuttaa, mutta tietysti perinteisempi tulkinta puolueen loikkauksien yhteydessä on se, että molempien ryhmien taso nousi. Päivystysasemien ruuhkista päätellen alkoholista ei sittenkään kehittynyt lievempää varianttia tähänkään uuteen vuoteen, mutta porttiteoria se toimii sittenkin, sillä viime viikolla tuli kaasulaiva ja nyt puuhataan Inkooseen jo vetytehdasta. Tälle norjalaisten hankkeelle on naureskeltu, että se on vähän niin kuin savolainen projekti, siis aloittamista vailla valmis, mutta ehkä naurun takana on ripaus ihmettelyä myös siitä, että eivätkö suomalaiset itse voisi keksiä tällaista. Osa naurusta on mennyt tietysti norjalaisen terästehdasta puuhaavan firman toimitusjohtajan nimen piikkiin. Nimen lausumista vältellään jopa Yleisradion televisio-uutisissa ihan kiitettävästi, ihan kuin sillä nyt olisi vattusenkaan väliä. No, tämä uusi vuosi toi mukanaan arvonlisäveron poiston matkustajaliikenteessä, ja tietysti monille vielä käsittämättömästä syystä Helsingin seudun liikenteessä, tutumi HSL:ssä, tämä tarkoittaa sitä, että AB-alueen päivälippu nousi vain eurolla, kun alvi poistui. Junaliikenteessä on vähän toinen meininki, ja VR:lle pisteet mainoksesta alvi yllätti junamatkailijat. Siinä on sentään potkua ja yritystä, ja näkyy se alvi poistuneen muuten myös kaukoliikenteen busseista, ettei tämä nyt ihan tavatonta sentään ole, tiedoksi vaan sinne HSL:llekin. No, tässä on kummasteltu myös sitä, että nyt kun bensa on parikymmentä senttiä dieseliä halvempaa, niin montako kymmentä senttiä sen hintaeron pitää olla ennen kuin dieselvero poistuu, siis tämä käyttövoimavero, jota jotkut muistavat, niin aikoinaan perusteltiin sillä, että kun diesel on niin paljon bensiiniä halvempaa. No, on se tietysti kiva, että tänäkin vuonna maailmaan mahtuu monta ihmeellistä ja kummallista asiaa.